Parino, chiudeci la mia estra. Io voglio essere dei soldi e l'estra. Non se piena piena, ma le mie amore. Maggio fantastico. In realtà, mi sono misteri. Che assistere mio, se ho le tanti giusteri. Nel handa di ricami, che ti viene da fingere. Che anche se ti attacchi. Vasta tulloo kaikesta. Juu. Tää on seinä vähän 40. P40. Toinen puoli on tehty jo. Ei mitään näy, mutta se on tehty. Se on tehty. Penkit joutuu laittaa huomenna, kun auto lähtee ajoon. Hetkestä aikaa. Käydään hakemaan vähän purkuautosta osia. Sen semmoista hirveellistä osia, kun tästä on hajonnut kaikki. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. On siinä mattaseinä, joo. Nyt pitäisi vaan kittaa nuo kaikki reijät tuolta, mitkä tuli tehty. Niin, ja sitten siellä on isompia reikiä siellä. Siellä on noita tuuletusaukkoja, kato, seinän viri vaihtelee. Liliu? Niin, niin. No tuolla on tuommoinen isompi tuuletusaukko sitten. Vain luoja tietää tämän seinän viri. Tietoa nyt kyselee. Niin hyvät Biltemän penkit. Niin hyvät. Mummi korjas sen taitavasti tuosta. Hämeellinen Ruising ykkösessä joku oli tupakilla vähän tehnyt merkkejä tuohon penkkiin. Mutta ei se mitään, halvat penkit, siinä on yksi jälki, se oli mennyt palannut ihan läpi. Sitten oli yksi, mikä oli puoliksi palannut. Nyt ne on korjattu makiasti. Niin, no niin, se on valmis maalattavaksi. Hei hei, unohtu nää vielä. Ai jumalauta. Hitto, mikä kärry. Eikä voi tuosta vähän pois. No. Mä just mietin, että pitäisikö vetää tuota mattopuukolla tuosta helvettiin, kun siellä on tuota vaneria. Niin hyvää puuta. Mattopuukolla kato tuosta auki. Joo. No. Kato mitä se jähti sinne huoneen. Voi vittu mitä meen. On muuten aika hyvä kärry. Mennään sinne. Sieltä se tulee. Kannun kanssa.
tulee se kolmas. Nyt lyhähtää. Hän on se macho, hän on macho fantastico. Mies lahjomato. Legenda kuin vajatso, maailman mahtavi mies varmasti on. Vastustava noo. Hän on mies, joka hukii. Voi voi voi. Vähän paroni videosta. Mikä kärry. Ja täällä on pössytelty koko päivän. Ei oo ihan vielä kuivunut kaikkialta niinku näkyy. Näin märkää. Paikkamaalauksia kabiinissa. ja sivut kaikki maalattu. Sitten mä suuruuden hulluksessa niinku maalia vielä on niinku näkyy. Niin. Täällä on vielä. Niin, hyvää raptoria. Suuruuden hulluksissa niin vedin tän kontinkin vielä tän. Täällä on tää koko lava nyt vedetty tällä. Toisella puolella. Märkää on vielä niinku näkyy. Enää en tarvis vetää tää takaluukun mikä vittu kilke. Ja sitten kun tota nyt ei kerätä tänä vuonna hitsaa vielä. Niin tähän rautaan tulee siis 6 lisävaloa. Silleen, että se jatkuu tästä. Noin. Ja kiertää ton päivälle yläpuolelta. Elikkä tulee tohon valo. Tohon. Ja sit tohon. Se on se idea. Foliatekkiä ei motonetin runkkarit on vieläkään saanut hyvinkään pisteellä ainakaan. On tämmönen repaläinen, niin kuin näkyy.
maskin vedän sillä ja sit, tai grilli ja maskin.